Tänään pelataan Minecraftia ja nyt on 10 tilan spesiaali. 11 tilaa, mutta minä teen 10 tilan spesiaali. Ja nyt on vuorossa minä! Yeah! Hurratkaa! Jos haluatte lisää Minecraftia, niin laittakaa tietysti kommentteihin. Ja ensi viikolla tulee 15 paketin avaus, jossa on 1. Noin. Otetaan täältä puuta ja kohteena on tuo vuori tuolla. Tässä näkyy. Let's start. Muista tykkää videosta. Tiedon kanava. Seuraavaksi tulee 20 tilan spesiaali. Ja sitten tulee 30. Sitten tulee 40. Siitä edespäin. Aina 10 lisää, niin tulee spesiaali. Spesiaalin. En oo sitten kovin hyvä. Olen tottunut pelaamaan tietsikalla. Tietsikka meni rikki. No! Se on korjaamossa. Ja siitä jouduttiin poistaa kaikki tiedot. Niin. Minä saan kyllä siihen minen. Niin, mutta minun pitää aloittaa se aluista. Ja mun pitää tehdä uusi maailma. Ja silloin mulle tulee olemaan kamera. Eikä mikään kännykkä, millä mä kuvaan. Tai mä tiedä. Kyllä ehkä tällä kännykälläkin saisi sitten koko näytä. Oisko mun lapio? Ei. No, mulla ei ole lapio. Otetaan näin sitten. Tänään olisi tarkoitus tehdä tuo talo. Seuraavassa jaksossa olisi tarkoitus mennä mainaan. Näin tossa annetaan tätä. Noin. Toista. Siinä oli tarpeen. Noin. Noin. Minä haluan hienon ja pienen talon. Mä tuun joskus tekemään Epon kanssa videon minästä. Luultavasti. Niin, luultavasti. Ei ole varma. Tai sitten tehdään Epon kanssa joku FIFA-video. Tai sitten jompikumpi video tehdään. Yleensä kun mä yritetään Ilpon kanssa tehdä video, se menee aina uurin. Näin. Laitetaan tähän ojakko. Oho, sit tuli vähän liian pitkä. Siihen. Noin.
Työntekijä loppupuu. Meneekö se tuolla alhaalla? Tänne kyllä mä en mene. Ilpo sanoi, että siellä voi olla noita akka. Parkour. Kiitos kaikille, ketkä on tilannut minun kanavan. Erityisesti yhdelle. Mut se jos sitten Ilpo sinä. Mä tiedän, että sä olet kattoo Ilpo tän video. Mä tiedän, sinä et ole se. Tää video taitaa olla tässä. Katsokaa erityisesti, mikä minä olen. Minä olen kissa, minulla on häntä. Minulla on häntä. Nyt se olisi.